Se olisi tammikuun 11. päivä, lauantai. Sattui ihan älyttömän komeet kelit tähän viikonlopulle. Täällä on tänään paistanut aurinko aivan pilvettömältä taivaalta ja huomisellekin lupailee samanlaista keliä. Yökin pitäisi olla kirkas, että viime yönä on ilmeisesti revontulet ollut taivaalla ja oikein jos hyvä tuuri sattuu, niin nehän saattaa syttyä taivaalle tulevanakin yönä. Luntakin alkaa olla täällä päin Suomea pikkuhiljaa sen verran, että pääsee suksien kanssa liikkumaan. Eihän sitä voinut silloin olla käyttämättä tämmöistä tilaisuutta hyväkseen. Pakkohan se oli lähteä vähän tänne ulkoilemaan. Mulla olisi tossa ahkio pakattuna ja siellä paljon hyvää ruokaa ja tarppi mukana, että ajatuksena olisi ihan vaan hiihillä tohon ton yhden pienemmän järven rantaan ja sinne jos laittaisi tarpin pystöön ja siinä sitten tuleva illan vähän ihmettelisi tätä talvista mettää. Huomenna varmaan käyn tossa kanssa jonkun pikkulenkin hiihtelemässä ja kattelen vähän, että miltä se tää talvinen maisema täällä näyttää, mutta muuten ei mitään sen suurempia suunnitelmia tälle reissulle. Mä lähden tästä pikkuhiljaa nyt hiihtelemään eteenpäin, vielä kun on vähän päivänvaloa jäljellä. Se kerkee varmasti kyllä pimeä tulla ennen kuin tonne suunniteltuun leiripaikkaan pääsen, mutta täytyy napata jossain kohtaa sitten otsalamppu päähän ja jatkaa sen kanssa eteenpäin. Päätinkin tulla tämmöiselle laavulle yöksi. Hiihtelin tästä ohi ja tässä ei ketään näyttänyt olevan, niin mä sit siinä päätin, että tuunkin tosiaan tähän. Säästyi vähän siltä tarpin pystyttämiseltä. Vähän meinaa nälkä olla tässä jo, että käytännössä aamupalalla on tullut oltua liikenteessä. Vähän tossa äsken otin pientä välipalaa, mutta pitää ruveta kyllä seuraavaksi tulee tekeen tohon ja sen jälkeen kattelee niitä ruokahommia. On kyllä simppeliä ruokaa tämmönen. Ihan vaan savulohifilee ja siihen kylkeen pottumuusia. Ei tarvi kun tuo kalaa sen verran käyttää tossa pannulla, että se pikkasen lämpenee. Tää älyttömän helppo tehdä näin ulkona ollessa ja varsinkin tälleen pakkaskelillä ihan mukava omasta mielestä, että ei tarvi niin hirveästi sitten käyttää aikaa ja vaivaa sen ruoan kanssa, että sillä tavalla tulee suosittua tämmösiä nopeita ja helppoja. Oli vähän vaikeuksia löytää sopivaa kalaa vaan tähän, että ensimmäisessä kaupassa, mistä muut ruokaostokset tein, niin eipä ollut tarjolla mitään muuta kuin norjalaista kassilohta ja sitä en suostunut kyllä ostamaan. Että piti sitten ajaa vielä seuraavaan kauppaan kattoon ja sieltä onneksi löytyi kotimaista kirjolohta, niin sitä sitten otin. Se on kyllä semmonen valinta, mikä yleensä tulee tehtyä, että jos jossain, niin tossa sitten suosii mielellään kyllä kotimaista vaihtoehtoa.
iltapalaksi vielä vähän leipäjuustoa. Edellisen kerran kun on tällä laavulla ollut yötä, niin taisi olla vuosi sitten tammikuussa näihin samoihin aikoihin. Silloin oli reilu 30 pakkasta, johonkin 35 putosi yön aikana. Se oli kylmin yö, mitä on koskaan ulkona nukkunut. Mutta mulla oli nämä samat makupussit silloin mukana. Sisällä tämmönen paksu untuva pussi ja päällä sitten ohkaisempi kuitupussi. Ja makualustoina sitten tämmönen, tässä on ensin niinku ohkainen solumuovi. Sitten on tämmönen oikein järeä ilmatäytteinen alusta ja vielä tuolla alla tommonen ohkainen solumuovi. Ei tullut reilun 30 pakkasella kylmä, niin epäilen, että ei ole kyllä tulossa kylmä nyt tulevanakaan yönä, että nyt ei pitäisi varmaan kun johonkin 15 tippua lämpötila, tai varmaan suurin piirtein sen verran täällä on tälläkin hetkellä nyt pakkasta, mutta ei paljon pelota, etteikö noissa pusseissa tarkenisi. Oli kyllä viileä aamu tänään. Makuupussissa ei yöllä palellut yhtään, mutta siitä sitten kun aamulla ylös nousin, niin kyllä meinasi vähän vilu tulla jossain kohtaa. Tuli melko nopeasti hoidettu siitä aamutoimet alta pois ja aamupala mahaa ja kahvit juotua ja sen jälkeen saman tien liikkeelle, että sai vähän lämpöä päälle. Lähin vielä ihan täysvarustus päällä hiihtämään, että mulla oli siinä villapaitaa ja villasukkaa, monet kerrastot ynnä muuta päällä, että sai tosiaan vähän lämpöä päälle. Mutta ei tarvinnut pitkälle kyllä ahkiota kiskoon, niin alkoi tosiaan lämmöt nousee sen verran, että sai sitten aika äkkiä vähentää vaatetta jo. On täällä kyllä komeen näköistä ollut tänään. Ihan tämmönen pilvetön taivas ja aurinko paistaa.
tyyni päivä. Pakkanen on varmaan jossain 10 asteessa ja on kyllä ylipäätään vaan komeen näköistä. On täällä kyllä komeen näköistä ollut tänään. Ihan on taas toi aurinko paistanut samalla tavalla kuin eilenkin ja aivan tämmönen tuuleton, nätti komea pakkaspäivä. Mahtavaa, että tällä kertaa sattui näin viikonlopulle, niin pääsi sitten näistä olosuhteista ihan tänne ulos nauttimaankin.